tytöttelyä ja semmoista vähättelyä ja kaikkea aliarvioimista oli aika paljon silloin, kun aloittelin näitä hommia. Ja eka kerran oikein kunnolla sai korville, kun meni rekkakorttia ajamaan. Ja siellä toi katsastusmies sitten niin mulle ensimmäisenä sanoi, kun sinne tiskille meni, että tiedätkö sinä tyttö, että se pitää kuule se ajokokemus olla semmoisella isolla autolla, mikä on vähintään 3500 kiloa. Ja isä on toiminut siihen kortin ajoon, niin mulla oli vanerikuorma siinä päällä puuautossa. Ja mä sitten, että no riittääkö se tuommoinen isoksi autoksi. Se ei mulle koko päivänä ennen puhunut mitään se katsastusmies. Tässä nyt iltavuoroon lähdetään ja palamilla kuormalla mennään tonne Uittoon, viiään tämä 6-kuitukuorma ötökkäpuuta ja sitten sen jälkeen käydään tuolta Siilijärveltä hakemassa niin junakuorma Kurkimäkkeen. Remelit kiinni, että pysytään kopissa ja eiköhän vaan lähetä tästä. Minä olen Riitta Kekäläinen. Kalla Forestissa on ollut 2016, eli ihan alusta lähtien ollut Kalla Forestissa töissä. Ja on tässä Heikki Tukiainen Oy:llä ollut nyt reilut 3 vuotta. No minun isä oli puutavara-autoilija silloin aikoinaan ja minähän ihan pikkutyttönä ja tykkäsin isän mukana olla siellä ja pyöriä autoin mukana. Ja ne minua kuhtukin silloin pienenä Joosepiksi, kun mä olin niin innokas autojen perään. Ja 70-luvulla niin pikkusen rupesi pittutta olemaan, niin rupesi apulaisina olemaan. Paljon oli tonne niin avovetteen puottoa ja sitten talvella jäälle-puottoa, niin siellä sitten oli sitomassa kaverina. Ja silloin 70-luvulla hydraalinosturi tuli isälle ensimmäisiä, niin sille sitten piti olla oikomassa niitä auton kyytiin, kun hän lastasi sillä hydraalinosturilla, niin siinä piti sitten olla oikomassa niitä puita siihen nippuun. 74 se rupesi isä maksamaan mulle ihan palakkoa siinä, että mä kaikki lomat olin siinä apulaisena. Ja sitten 1979 sain kuorma-autokortin. Sain niin kuin tyhjiltä ajaa kärrin kanssa silloin. Siihen aikaan sitä niin kuin eniten ajettiin autoilla, että ei sitä niin kuin kortilla ajettu silloin. Ja 1981 sain rekkakortin ja siitä lähtien on sitten melkein puuta pääsääntöisesti ajellut, mutta sitten on yleisön pyynnöstä, kun monet oli siihen aikaan sitä mieltä, että se ei ole naisten hommaa tämä puutavara-ajo, niin sitten kävin kokeilemassa niin kaikkea muutakin hommaa siinä, että niin pystyn sitten keskustelemaan miesten kanssa, että mikä homma sopii naisille ja mikä ei. Joo, tässä ollaan tänne Oravikosken Kaivantolahteen puottopaikalle kääntymässä. Tämähän on vanha. Tämä on nimittäin varmaan ihan vanhimpia puottopaikkoja tämä Kaivantolahti. Siihen aikaan kun minä aloittelin hommat, niin oli meillä pelkästään tätä uittoajoa kesällä ja talvella. Ja näillä hommilla tuli silloin aloitettua. Ja sitten oli monta vuotta tässä välillä, että se toi uitto oli vähän, että sitä ei ollut niin paljon joka firmalla. Niin nyt sitten taas pääsi näihin hommiin, mikä on hieno juttu. Ja 15. Nyt olisi kaikki, jos nämä vielä irti lähtee tästä. Hyvä homma. Onneksi ei ole kovin kiertele. Joo, ja jos tää vielä kiinnostaa tää sitomishomma uittoajo, niin pari jaksoa aikaisemmin on näissä, niin siellä selvitetään hyvin tarkasti tää sidontahomma sitten. Joo, kyllä se silloin 50 vuotta sitten oli huomattavasti parempi kunto kuin tänä päivänä. Liian monta vuotta ollut taukoa tässä. Näissä on semmosia pikkujuttuja, mitä tullaan aikoo myöten automaattiseksi, mutta alkuunhan niitä on muistettava ja opittava kaikki.
kirjoista näitä ei opi, vaan kantapian kaatahan nämä opetetaan. Ja ei uima. Ennen kuin lähdetään liikenteeseen, niin pitää autossa istia, että roskat pois. Eivät leviä tuonne kyliin. Ja uutta hakemaan. Ja otetaan sitten vähän kylmää juomista ensiksi. Sieltä jääkaapissa onneksi pysyy eväät kylmänä. Mutta kuitenkin aloitetaan ensin tämä hikkoileminen niin lämpöisellä teellä. Se tasoittaa tätä olotilloa ja sitten se kylmä juoma jälkiruuaksi, niin se on hyvä. Joo, sitten lähdetään sinne Siilinjärvelle hakemaan sitä junakuormaa Kurkimäelle. Vähän aikaa saa viiluutella täällä viileessä auton kopissa. Leppävirralla palana vihreä valo, niin ne on nyt kaikki täällä. Tuohon väliin me mahuttaa. Kallaforestihan on perustettu 2016 ja siinä on niin neljä yrittäjää ja autojahan on lukematon määrä, en ihan ole varma paljon niitä kaikkia on. Ja nämä on ollut siitä 2016 vuodesta niin ollut Kallaforestissa koko ajan, että useammalla yrittäjällä. Porukan henkihän on tässä tosi mahtavaa, että osataan niin kuin keskustella keskenään ja jos jotta hampaankolossa on, niin asiat käsitellään eikä niitä jätetä niin kuin roikkumaan ilmaan, että niistä puhutaan ja neuvotellaan. Ja porukan vetäjinä voisi mainita nämä tukijäsenveljekset Antti ja Timo, että niillä on pelisilmiä tähän porukan yhtenäisyyteen, että ne osaa sitten neuvotella nämä asiat. Kaikki jos on jotain eri puraa, niin asiat jutellaan ja keskustellaan. Niin se on hyvä piirre työnantajissa. Reiluja. Minä nyt tällä hetkellä olen vanhin tästä porukasta, niin minä olen näille poikasille vähän niin kuin äitihahmona, että koitan pitää niitä kurissa ja nuhteissa, niin hyvin mennään. Tässä ollaan alapitkällä niin Naarvanlahdessa ja lähdetään kohta tuonne mehtään päin. Mutta kolmiohan tässä pitää aina jättää, kun tänne lähtee tänne mehtään, että varoittaa sitten. Otetaan ensin sitten pöly laskeutuu tuossa. Elikkä hyvät ihmiset, jos näette metsätien suulla niin tommosen kolmion, missä on puhelinnumero, niin soittakaa siihen. Siellä voi olla tietukossa tai auto tulossa vastaan. Isolla alueellahan tässä pyöritään, niin kyllähän täällä niin kuin joka lähtö on näitä paikkoja ja vaihtelua löytyy kyllä ihan siinäkin suhteessa, että maastot on hyvin erilaisia, mutta tänä päivänä se on onneksi, että nämä on kumminkin niin kuin panostetaan tähän tiestöön, että siellä on ammattilaiset näihin kunnossapidossa talvella aurauksista hoitamassa ja tämmöisistä, niin sinne voi luottavaisin mielin lähteä mehtään menemään. Silloin takavuosina se aina vähän jännitti, että mitä sillä oli eessä.
Täällä on ihan tämmönen iso lenkki, että täällähän nyt pyörähtää vaikka kuorman kanssa ympäri. Tää on ihan ykköspaikka. Ja poikkeuksellisesti tehty tää lenkki tänne tasaiselle mäen päälle, kun monesti niin ne lenkit tehdään rinteeseen. Niin saattaa ihan kaiken kaikkiaan hyvä mehtäautotie olla, mutta sitten se lenkki on rinteessä ja talvella sitten sen takia laitat ketjut, että sä et siitä lenkistä pääse. Täällä on vähän tiensuunnittelija ollut niinku virke. Tää kuusikuitukasalle tässä niin tulla ja sitten tästä ruvetaan näitä mättelemään, että nyt pikkusen tuosta perree tuonne sivulle päin, että näkyy sitten hyvin nuo koukut nostella siitä. Ja näppäin peliä vähän aikaa ja sitten lastailemaan. Sitten on tärkeää niin tehdä tässä, kun junnaa viedään näitä, niin saa nuo sivut siistiksi. Minä itse tykkään tehdä täällä metässä tämän niin siistiksi, että se on helpompi sitten siellä asemalla niin niihin vaunun laitella. Auton lastan jo siistit sivut, niin ne on sitten helppo ja nopea nostella sinne junavaunuun. Niin, että samalle puolelle nostan tästä junavaunun siistin sivun, niin ei tarvitse pyöritellä sitten kouraa sen enempää. No keskelle laitetaan sitten kaikki pökäleet tästä ja mahdollisuuksiin mukaan. Tietysti välillä on semmoista silippua, että sinne joutuu kyllä sitten sivullekin sitä pökälettä laittamaan, niin se on vaan katsottava, että siellä junavaunussa niin yltää kaikki puut tolopille sitten sinne ja alkuvaiheessa siihen pankolle tietysti. Näitä puunkuormaa ja mestarikilpailuja, niin niitähän on jo aika kauan järjestetty ja aika monestihan ne sinne ehdottelivat, että lähtee mukaan sinne, mutta mä sitä aina sanoin, että kunhan naisten sarja tullut, niin minä sitten lähden sinne. Sitten se 2009 oli niin ensimmäisen kerran naisten sarja siinä ja osallistuin siihen ja voitin siinä ensimmäisen mestaruuden naisten sarjassa. Ja sitten 5 kertaa on niin kuin voittanut sen naisten sarjan mestaruuden. Joo, no mulla on poika 23-vuotias tällä hetkellä ja en niin kuin millään tavalla sitä, että olisi niin kuin alalle pitänyt lähteä, mutta niin itse teki sitten semmoisen päätöksen, että niin opetteli. Kyllähän se tietysti paljon oli minun mukana silloin pienenä ja nosturissakin istuskeli silloin pienenä ja muuta, että kai se sitten se kipinä siitä kuitenkin tuli. Puutavara-autoa ajoi tuossa, mutta sitten lähti kahtelemaan vähän tuonne Muolimoon ja nyt on tulla sitten rahtihommia tekee ja kiertää milloin missä Eurooppaa myöten. Että nuorenahan se on hyvä katsella Muolimoon. Elikkä mullakin on takavuosilta semmoisia kokemuksia työpaikan hausta, että ei oteta töihin, koska minä olen nainen, koska minä olen kohta raskaana ja sitten minä olen äitiyslomalla. Niin ne ei sitten sen takia ottaneet töihin minua. Niin se on hyvä, että tänä päivänä niin mahdollisimman paljon isät pitää tehdä isyyslomalle. Niin sitä ollaan vähän tasa-arvoisempia sitten siinäkin suhteessa, että se samalla lailla sitten isäkin on sieltä työpaikalta poissa kuin jos äiti sitten joutuu olemaan. Ja ennen kaikkea lasten kannaltakin niin onhan se tärkeää, että isä on myös mukana lapsen hoidossa. Ja nykyään onneksi nuoret siihen panostaa paljon. Tänä päivänähän niin tässä nykyisessä työpaikassa niin tässä pystyy niin kuin esittämään toiveita esimerkiksi siitä, miten paljon haluaa tehdä, montako työpäivää tekee ja tälle. Mutta takavuosina se, kun varsinkin silloin vielä, kun ei ollut digikorttia, niin sitähän työnantajat painostivat, että viikonloppuna ja varsinkin kaikki juhlapyhät, pääsiäiset, joulut, kaikki tämmöiset, että
Että jos sinä et lähde, niin kyllähän niitä tekijöitä tullaan. Että vähän niin kuin painostettiin lähtemään, mutta nyt kun on tuo digikortti, niin sitä ei sillä lailla ennen pystyä, eikä varmaan nykyään kukaan muutenkaan haluaisi painostaa ketään. Kyllä tämä kulttuurin muutos, niin tämä on ollut ihan aiheellinen, mutta ymmärrän toisaalta sitä vanhaa aikaakin, että kun Suomi sodan jälkeen yritti tai nousikin siitä kurjuudesta, niin kyllähän se vaati paljon kaikilta. Mutta tänä päivänä se on hyvä, että sitten tässä on kumminkin mahdollista palata tähän normaaliin rytmiin. Kaikki muutokset on tervetulleita. Parempi varmasti on työn jälki ja työssä viihtyvyys nousee siitä, että kun sitä saa sitä vapaata ja lasten kanssa viettää sitä aikaa ja ymmärrettää sitä työntekijänkin ja työntekijän perhettä ja kaikkea se hyvinvointia, niin se kyllä varmasti työtehossa näkyy. Pitää koettaa tosiaan sitten askelia, niin tehdä 10 hommaa tässä männessä. Joo, eli nyt on sen verran kuiva tää keli, niin pitää olla hyvin tarkkana, että täällä ei mihinkään kipineitä sinkolle. Niin itse kohdalla raahallinen oltava, ettei hermostu. Ja sitten nosturilla, ettei tuonne kiviin kopsuttele. Ja tupakointi kielletty ehdottomasti. Ja kaikin puolin pitää tarkkana olla tämmöisellä kuivallakin. Tänä kesänä vielä, minä olen 70, niin vielä tytöksi kututtaa. Että onhan se tietysti sille imartelevaa, että tässä iässä vielä niin nähdään, että minä olen tyttönen. Että toisaalta se on ihan hauskaa ja tykkäänkin siitä tavalla, mutta se asenne, kyllä sinne on vieläkin toisilla henkilöillä semmoinen asenne. Mutta eiköhän tyttöset lähetä tästä. Tässä tullaan Kurkinmäen asemalle ja täällä pitäisi olla yksi tyhjä vaunu ainakin, että saataisiin tuo kuorma purettua vaunuun. Ja täällähän on oltava tarkkana, täällä on paljon tätä liikennettä, puuautoja liikkuu tosi paljon, niin nopeusrajoituksia kannattaa noudattaa. Ja varovasti näitä rautateiden ylityksiä ja siellä on junaa ja näyttäisi ainakin yksi vaunu siellä tyhjänä oleva, että saadaan puut pois kyydistä siihen. Täällä Kurkinmäen asemalla niin on hyvä tämä systeemi nykyään, että tänne pystytään ajamaan tähän radan varten niin puita pinnoja ja sitten täällä käy lastari lastaamassa ton junan, että tänne ei tarvii sillä lailla, kun se ei kumminkaan nämä vaunut ole kuin normaalisti kiireempää aikaa, niin onko ne jonkun 20 tuntia, kohan ne on. Ne ei taida ihan vuorokautta olla. Niin siinä sitten jos kaikki niin ajetaan autolla metästä, niin siinä vaan melkoinen hässäkkä olisi vähän aikaa. Niin tämä helpottaa paljon meidän työskentelyä, kun me pystytään ennakkoon ajamaan tänne puut.
Joo, sitten otetaan taas riimut pois tästä, että niin päästään sitten tuohon junavaunuun mättämään nämä puut. Täällä on kanssa kyllä niin kuivaa tämä, että niin saa olla varovainen täälläkin, että ei kipinetä sinkoille. Ja tässä on taas tärkeää, että ton pohjan saa hyvin, että ei jää tuossa vaunussa on kumminkin noita rakoja, niin sinne saattaa puut jäädä pystyyn, niin se ei juna sitten lähde, jos sillä on huonosti lastattu. Tämä nyt oli vähän hankala tämä kuorma, kun tässä joutui näitä pökäleitä ottamaan ja sitten noita pitkiä, niin tämä vähän hiastaa sitten tätä alkukulkua. Aina tietysti pyritään tekemään, että on rangat omina nippuna ja kolmoset omina nippuna, mutta se ei aina ole mahdollista, kun ei ole vain puita riittävästi. Nyt sitten koitetaan tämä ranka laittaa mahdollisimman tämän toisen kolmosnipun päälle, niin sitten pystyvät tuolla Anjalankoskella niin paremmin purkamaan tämän nipun, kun saa nostettua tämän niin tasapainossa, niin ne pystyvät sen koneella purkamaan sen. Sitten siirretään aaltoon eteenpäin, niin saadaan lastattua tuo 1,5 nippua. Joo, niin tässä täytyy tarkkana olla just, että kun tuonne toiselle puolelle ei näy, että totta kai sitten viimeiseksi niin käydään sitten ihan fyysisesti tarkastamassa, että siellä on kaikki hyvin. Niitä saattaa vain joskus sitten vahingossa mennä yli, niin ne on sitten sieltä käytävä korjaamassa. Tässä on hyvä tällä asemalla, pystyy tuolta menemään autolla tuolta toiselta puolelle, niin siinä sitten saa korjattua sitä mukaan. Jotkut asemat on, että joutuu tuosta junavaunun yli pomppimaan kahtomaan tuonne ja sitten vähän silmät kiinni korjaamaan, jos siellä jotain menee vikkaan, niin sitä mieluummin sitten koittaa tehdä sen kerralla valmiiksi. Ja sitten lähdetään kahtomaan toiselta puolelle, niin että siellä on kaikki hyvin. Katsotaan samalla, onko juna täynnä, merkataan se ja sitten mennään puhistamaan autoa. Se on tää kuun pimeä puoli, niin täällä ei ole ihan mennään hirsiseinään nämä niput niin sanotusti. Tänne kun ei näe. Ja se tuli ihan hyvin. Ne on siellä tolppien sisällä ne puut. Joo, kyllä tämä ala sopii ihan yhtä hyvin naisille kuin kelle tahansa. Niin ei kun vaan hakeutumaan alalle ja työnantajat niin ennakkoluulottomasti vaan ottaa kaikkia töihin, jotka kyllä sen näkee jo siinä työharjoitteluvaiheessa, kuka oikeasti tänne alalle pystyy lähtemään. Tässähän jo rupeaa tuo eläkeikäkin painamaan pialle, mutta tuossa niin työnantaja kysyy, että miten kauan minä aion jatkoon. Niin tämä on kumminkin niin hyvä loppusijoituspaikka ollut, että niin mä sille sitten sanoin, että niin kauan kun minä teillä tahissa pysyn mukana, niin voin olla, mutta sitten kun en ne pysy, niin sanoo, että ei ihan suoraan, niin minä osaan sitten kyllä lähteä eläkkeelle. Well, you know what they say.